Oi, kun on komea kipsi. Tuunattu. Kyllä. Kävin tuossa tosissaan kontrollikäynnillä terveyskeskuksessa. Ja teki siitä entisestä kipsistä sitten tämmöisen avattavan version. Saa itse auki, esimerkiksi kun suihkussa käy. Ja antaa tälleen periksi ihan mukavasti. Moi moi kaikille! Joo, tätä nyt sitten 3 viikkoa. Ja sen kummempia erillisiä kipsinpoistoaikoja ei tarvitse. Itse voi ihan aukasta ja nakata rodikseen. Ja varata röntgen aika. Nappaa kuvaan ja sen jälkeen vielä omaa lääkärille. Hän sitten katsoo ne kuvat ja tällä lailla. Sittenpä se olisi 6 viikon kaveruus kipsin kanssa niin kuin ohitse. Nyt on puolen välin krouvi, 3 viikkoa takana ja 3 viikkoa edessä. Mutta tämä on jo ihan nyt niin kuin eri meininki. Saa poikkeen tämän kipsin silloin, kun siltä tuntuu. Joo, tämmönen systeemi tosissaan. Ja huomennahan se olisi jo vuosi 2015. Tänä iltana on tiedossa vähän lohen ja jatkuu. Kyllähän se puhelin kilisee näin uutena vuotenakin. Niin, tosissaan tässä illalla olisi vähän tiedossa lohen loimuttelua. Siinä on tommosia loimutuslautoja. Ja tällä viisiin. Hyvää ruokaa tiedossa. On sitä paljon muutakin kuin loimulohta. Mutta muun muassa loemulohta. Joo. Missä se roki on? Tulepä tänne, tule. Tuli tänne. Tänne. Tuli tänne, tuli. Niin. Sanotko sinä hyvää uutta vuotta kaikille? Ai jaa. Aha. Että tähän niinku hyppäsit nyt niinku... Onneksi on jarrut päällä tässä meikäläisen kulkuvälineessä. Niin, en kehtä osoitella tällä puhelimella nyt naamaan, kun tässä on tämä valosysteemi. Mutta, Gale ja Roki toivotte, oi nuu, annetko pusuun? Annetko pusuun mulle? Niin. Gale ja Roki toivottaa oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Tasapuolisesti. Näihin löylyläytämäisiin kuviin ja tunnelmiin. No, nyt. Nui. Tämä on tämmöinen pikkuinen sylikoira. Niin. Pikkusen vajaa 50-kiloinen mätkylä. Roki on pikkuinen sylikoira. Niin. Onko sylikoira? On se sylikoira. No niin. Näihin kuviin ja tunnelmiin tosissaan. Hyvää uutta vuotta kaikille. Heipä hei!